leivon nyt keksejä. Noin. Minulla on näin monta muottia. Minä teen nyt kirsikan. Kirsikat. Teen vielä toisen muotin. Pizza, me palasimme kävelyltä Babyboynin kanssa. Mitä sinä teet? Minä leivon meille keksejä. Hyvä Pipsa. Minä ruokin nyt vauvan ja sitten minä autan sinua. Baby, riisutaan hattu. Istu tuoliin. Nyt lämmitämme sinulle ruokaa. Sillä välin kun ruoka lämpenee, minä autan sinua Pipsa. Tehdään mansikka. Mansikka. Anna, tehdään vielä ananas. Tehdään vaan, Pipsa. Ananas. Nyt kaikki pitää laittaa uuniin. Laitetaan uuni kiinni ja laitetaan päälle. Oho, Anna, vauvan ruoka on valmista. Kyllä, ruoka on lämmennyt. Baby, nyt saat ruokaa. Ensin puetaan rintalappu. Katso, miten hieno se on. Siinä on kukkia. Nyt syödään. Minä likasin mekkoni, enkä ole enää kaunis. Minun pitää mennä vaihtamaan vaatteet. Tässä on mekko. Mutta sehän on ihan ryppyinen. Minä en ole siinäkään kauniin näköinen. Pipsa, älä huoli. Silitetään mekko. Minä laitan johdon seinään. Valmista tuli. Nyt vaihdetaan vaatteet, Pipsa. Valmista tuli. No nyt minä olen hyvän näköinen. Kiitos, Anna. No niin, vauva. Hienosti syöty. Hyvä. Nyt pitää pyyhkiä suu. Ruokalappu pitää pestä, niin kuin myös Pipsan mekko. Tässä on pesukone. Laitetaan luukku kiinni. Valitaan lämpötila. Ja käynnistetään. Keksit taitavat olla valmiita. Minä otan ne ulos. Pipsa, odota. Tarvitsemme patakintaan, koska pelti on kuuma. Hyvä Pipsa, nyt juomme teetä. Laitetaan keksit lautaselle. Minä kaadan meille teetä. Kiitos, Pipsa. Kokeillaan, miltä keksit maistuu. Maistetaan.
Todella hyvää. Hyvä, että sinä leikit, vauva. Olipa meillä tänään hyvä päivä Pipsan kanssa. Näkemiin. Näitkö, miten kaunis ampiainen minun mekossani on? Näkemiin. Hei hei.